Morjesta kaikille sinne runtoisille puolelle. Tervetuloa seuraamaan elonurkkaa. Willer Carl Smith, eli tuttujen kesken Will Smith, on tehnyt paluun teattereihin. Sanotaan näin muutaman vuosien jälkeen, kun miehellä hieman vähän lipsahti tassu vähän toiseen suuntaan eräässä tilaisuudessa, mutta kuitenkin kysymyksiä saattaa olla minkä takia, mutta kuitenkaan ihan henkilökohtaisesti minua ei ole koskaan kiinnostunut tietää joskus kuitenkaan, että miten ihminen käyttäytyy, vaikka se olisikin julkisuudessa tunnettu henkilö. Esimerkkinä on poliitikot, sun muuta, kaikki tämmöistä. Ne on ihmisiä, jotka ovat vain nimellisesti tuttuja kaikille, mutta kuitenkaan heidän elämästään vaan jotkut vaan tykkää kaivaa kaikkea esille koskaan. Reasons. Anyway. Kuitenkin meikäläisen kohdalla tämä herra nimeltä Will Smith on ollut tuttu meikäläiselle Men in Black-elokuvista lähtien. Tällä videolla minä kattaan hänen uransa ihan TV-sarjoista tuonne tai tästä tunnetusta TV-sarjasta eteenpäin tuonne hänen elokuvauransa asti. Jätän tosissaan, kuten kaikissa muissakin näissä Miksi juuri hän videossa, niin jätän pois hänen niin sanottu yksityiselämä ja hänen tapauksensa, mitä tapahtui silloin näissä tilaisuudessa ja kenen kohdalla ja sun muuta. Mutta kuitenkin meikäläisen aikomus ei ole koskaan ollut lähteä kenenkään julkisen ihmisen kohdalla tekemään minkäänlaista niin kuin, että mitä mieltä mä olen niin kuin hänen elämästään. Koska kuitenkin näyttelijät on näyttelijöitä ja se on heille sitä työtä, he saavat sitä rahaa. Joskus se raha saattaa palaa mihin vaan, esim. Nicolas Cage on ostanut dinosauruksen luita ja sun muita. Mutta se on kuitenkin heidän elämäntapansa ja ainakaan meikäläisellä kyllä mitäänkään nokan koputusta kuitenkaan siihen ole, että ja sun muuta, niin se on, ne tekevät sen, minkä tekevät meille viihteeksi ja that's it, se on ihan niinku niiden asia. Ja jos niiden lukuista ei tykkää, ketä haluaa kahtoa, niin ei tarvitse kahtoa, ei sun siinä niin väliä, mutta kuitenkin nyt vaan, että tää kuitenkin muistaa se, että ilman heitä meillä ei olisi elokuvia sun muita ja mistä voidaan keskustella sivistyneesti kuitenkin. Mutta joo, mun Will Smith tosissaan aikakausi lähti, ainakin minun tietääkseni omasta muustakin, niin varmaan tämän ensimmäisen Men in Blackin kautta tykkään osittain Will Smithin musiikista. Ja tykkään hänen tyylistään olla näyttelijänä vähän semmoinen, että se pystyy tuomaan viihdettä ihan omalla paketilla ja hän on hauska joskin elokuvissa ja hän on tuonut esille myöskin draaman puoltaan itsestään ja ehkä niin kuin sanotaan, että hänellä oikeasti löytyy semmoista cool virtaa kuitenkin vielä ainakin meikäläisen mielestä, mutta Will Smithin yksi asia, mitä mä en tule käsittämään tällä kanavalla, mä ainakaan missään vaiheessa mun elämänvaihetta, ellei tule semmoinen tilaisuus, missä mä voisin kokeilla häntäkin käsitellä. Eli kun Will Smith oli niin sanotusti Mr. 4th of July, joka niin käytännössä katsoi teki hittejä niin hittien perään, ja sitten se hittivyörymä sitten päättyi vuonna 1999, kun tuli elokuva nimeltä Wild Wild West, kohta vähän lisää sitä elokuvasta tämän videon yhteydessä. Mutta en henkilökohtaisesti mitä mä tulen käsittelemään mun kanavalla ainakaan vähän aikaa tai pidemmän aikaa, ellei löydä semmoista hyvää aiheellista juttua liittyen siihen, niin on Dwayne Johnson, eli aka The Rock, näistä paini nimistä tunnettuna, niin en tule käsittelemään hänen elämäänsä tai niinku uraansa tässä mun kanavalla vielä ainakaan välttämättä, mutta se miten jos uskaltaa vertaa näitä kahta kun kuitenkin toisensa, niin mietitään sitä, että miten tietyissä aikaväleissä, kun tietyt Hollywood-nimet 90-luvun aikana oli niinku semmoisia kunnon NS-blockbuster-ilmiöitä, mutta muun muassa niinku muitakin ilmiöitä, kuten vaikkapa
vaikkapa Jim Carrey ainakin on yksi näitä nimiä, ja muun muassa Nicolas Cage oli vain niin kuin aikana semmoinen yksi suurimpia toimintaleffoja nimiä kuitenkin siinä vaiheessa. Muun muassa teki elokuvat kuten The Rock ja Face Off ja Con Air, totta kai, ja muitakin niin kuin nimiä, kuten vaikka George Clooneykin vähän niin kuin tavallaan siinä vaiheessa rupesi nousemaan ylöspäin, niin Jennifer Lopez ja jne. Mutta voisi mä kuitenkin tuntuu olevan semmoinen, joka niin kuin, tavallaan tuli vain TVn kautta niin kuin kaikille tutuksi sitten tämän TV-sarjan Fresh Prince of Bel-Air-sarjan myötä. Ja sen jälkeen sitten niin kuin käytännössä katsoen kaikki oli siinä sitten, ja hänen uransa lähti niin kuin semmoiseen mukavaan nousuun. Ja sitten siinä muutumissa vaiheessa tuli sitten vähän niin kuin pientä tämmöistä niin kuin vähän kompostokyvien elokuvia sitten, kunnes sitten hän sain tämän mahdollisuuden loistaa sitten niin sanotusti Oscarin arvoisesti, mutta ikävä kyllä kuitenkin sen illan aikana mies näytti tuossa itsestään toisen puolen, joka sitten vähän mullisti maailmaa, mutta aina kuitenkin on aina sitä mieltä ollut, että näyttelijät on näitä ihmisiäkin ja tosissaan se on vain niitä oma probleemansa ollut ja sun muuta, mutta niin ei ainakaan mulla mitään ole aiheessa lähteä kommentoimaan kenenkään elämästä mitään. Tyyli jos mitään vaikkapa, Rachel Zegler, joka näyttelee lumikkeja tässä vuodessa lumikkeelokuvassa, mikä on Disney Plusaan, so really I don't care. Mutta kuitenkin niin se, että kun häntä ruvetaan soimimaan siitä, että hän sanotaankin negatiivisesti sen ensimmäisen alkuperäisversioon liittyen, niin se on vaan niin kuin jonkun kommentti, mitä sitten. Mutta anyway, tähän Will Smithin niin sanottuun tilanteeseen kuitenkin voin sen verran antaa omaa kommenttia, että livenä katsotuna se oli aikamoinen järkytys. Mutta kuitenkin se on sitten vaan, että se on tapahtunut ja that's it. Se on niin kuin ihan niitä omaa juttu, en tiedä sitä missä vaiheessa sitäkään. En tiedä, mutta anyway. Mutta kuitenkin, aloitetaan. Tässä TV-sarjan hommasta ja sitten hyökätään suoraan elokuviin, eli katsotaan. Bel-Airin pressistä tosiaan kaikki lähti käyntiin. Ennen sitä kuitenkin Will Smith oli tunnettu tämmöisestä räppärin nimestä, eli First Princesta tosiaan sitten, ja sitä kautta sitten hän päätyi sitten tähän Bel-Airin Prince-nimiseen sarjaan, ja vuosista 90 vuoteen 1946 8 jakson verran, korjaan 147 jakson verran, mies niitti mainita tässä sarjassa, ja mä itse katsoinkin tämän sarjan silloin, kun oli vielä tämä covid-aikataulussa vielä päätellä maan päällä sitten, ja katsoin sen saman putkeen kaikki jaksot, ja ihan mielettömän hyvä semmoinen nostalginen sarja on kyseessä. Bill Smith on sarjassa äärimmäisen hauska ja tykkäsin muustakin näyttelijöistä. Harmittaa kuitenkin vähän tosissaan, että nämä äitihahmot vaihtui kesken kausia, mutta kuitenkin sen tomaan totta kai sitä, sen maailman siirtymäajan sitten niin. Mutta ensi alkuun, jos joku miettii, että mikä on niin sanotusti minun suhteeni vaikka näihin Bad Boys-elokuviin, niin mä näen ensimmäisen vähän myöhemmin, kakkosen näen ensimmäistä kertaa, mä olen, että this is crazy. Mutta kuitenkin lähdetään nyt katsomaan näitä elokuvista oikein otteellisesti. Ja mä huomaan, että tässä ei ole kovinkaan monta elokuvaa, koska kuitenkin mietitään, että mies on tässä vaiheessa kuitenkin 55 iässä ja tätä nauhoa tulee täältä 56 kuitenkin, niin sanotaan, että elokuvallisesti miehen uraa kuitenkin varmaan lähti sitten suurehkoon nousuun sitten vuonna 1996. Ja pitää tuli ihan muutama kappale ennen kuin tuli pieni pikkuinen kompastus. Eli eka elokuva, missä hän on ollut mukana, on ollut tämmöinen kuin Minne tie vie. Vuonna 1992, eli Where the day takes you, jossa hän näyttelee hahmona nimeltä Manny. En ole kyseistä elokuvaa itse nähnyt kuitenkaan, mutta niin näyttää ainakin julisteen perusteella mielenkiintoiselta. Kiitos IMDb. Mä tykkään käyttää tätä paljon paremmin, mutta kuitenkin Will Smithin Wikipedia-sivusto on tässä mukana auttamassa vähän valaistuksen muodossa. No sitten kuitenkin tuli 1993 elokuvan nimeltä Made in America. Tämä on tämä Ted Dansonin ja Whoopi Goldbergin tämmöinen draama-komedia-elokuva, missä ainakin
muistelin sen elokuvan juonessa jotakin, että tämä Danson on vissiin Wolf Gopperin poika, ainakin näin mä sitten näin. Ja siinä Will Smith näyttelee hahmoa nimeltään T.K. Walters. Tämä kyseinen elokuva löytyy Disney Plusan kautta, ja mä en vielä sitä nähnytkään, mutta kuitenkin jossakin vaiheessa pyrin kokemaan tämäkin elokuvaa, mutta tuskinpa kuitenkaan mikään ihan ihmeellinen elokuva tulemaan vastaisuudessaan. No sitten vuonna 1993 samana vuonna ilmestyi tämmöinen teos, kun Monikakku päältä kaunis. Mä nyt koitan löytää tämän tämä nimi oli jotenkin semmoinen muistikuva, että oli jostakin mikä on tämä englanninkielinen nimi, Six Degrees of Separation. Ja hänen mukanaan elokuvassa muun muassa on Donald Sutherland, Stockard Channing ja Ian McKellen ja Bruce Davison ja Richard Mazur, kaikille Think-faneille tietoa siitä, Anthony Michael Hall, Heather Graham ja Anthony Rapp, sitä moni ei tiedäkään, mutta se on hyvä näyttelijä. Ja samoin muun muassa Oz Perkins, joka se sai Anthony Perkinsin poika, ja J.J. Abrams, just se mies, joka tykkää tehdä Lens Flareä. Se on muita, ja en tiedä, olisiko tämäkin joskus kokeiltava. En ole silleen välttämättä tietoinen tämäkään elokuvan tarinasta, mutta sen kuitenkin on tällä hetkellä mielessä kuitenkin ottaa ylös sitten jossakin vaiheessa käsittelyyn. Mutta sitten vuonna 1995 tuli sitten tämä kaikkien tuntema Pahat pojat, eli ensimmäinen Bad Boys. Ja tämä on vaan, ilmeisesti nyt mäkin itse sain tämän tiedon tietoni, mutta koska kuitenkin kaikki, jos jollakin tavalla tietää herran nimeltä Don Simpson, näitä Jerry Bruckheimerin tuttuja tuottajakavereita, niin miehen elämä oli taustallisesti ihan mukavasti tämmöisen jauhopussien ja sun muiden tämmöisen glamour-tähtien ja muiden keskellä olevaa tämmöistä pientä hulluttelua. Suosittelen katsomaan Patrick H. Williamsin videon liittyen tähän Days of Thunder-elokuvan tekoon taustallisesti, koska oh boy, Don Simpson taisi tykätä vähän liikaakin tästä näistä valkoisista jauhovuorista. Kuitenkin, ilmeisesti alun perin ainakin Don Simpsonin puheitten mukaan alun perin Bad Boys -elokuvan päätähtinen piti olla Dana Carvey ja John Lovitz. Elikkä, eihän siinä sitten mitään. Mä elokuvan suhteen paremmin varmaan silloinkin. Mutta tosissaan Bad Boys oli silläkin mielessä tämmöinen läpimurtoteos kuitenkin, että tämä niinku tavallaan nosti hieman jo niinku Will Smithin niinku tavallaan maailman kartalle. Ja samalla muun muassa elokuva oli Michael Bayn esikoisohjaus, ja siinä Michael Bay vähän väläytti, että minkälainen toiminnanohjaaja tämä mies on, ja se on ihan mielenkiintoinen kaveri. Mutta mä itse katsoin ensimmäistä kertaa, pikkasta aikaa katsoin ekan Bad Boysin ja ennen tätä uutta varten sitten, ja on tää aika mielenkiintoinen action teos tuohon aikaan. Will Smithin ja Martin Lawrencein kemiat pelaa tosi hyvin. Thea Leoni oli tuohon aikaan vielä semmoinen niin ihan semmoisessa hyvässä, semihyvässä niin nostossa kuitenkin näyttelin. Hänen ensimmäisiä rooleja, joille väärin muista, on tässä onko se Switch, missä on mukana toi Ellen Hitchcockin Ellen Barkin ja toi Jimmy Smith, on tämä Blake Edwards on oma tämmöinen komedia, missä tämmöinen hyvin niin kuin tämmöinen naisiin menevä mies niin kuin kuolee elokuvan alussa sitten, ja tämän sielu sitten siirtyy tähän Ellen Barkinin hahmoon sitten, ja se on aivan mielettömän hauska leffa, ja leffa loppui vähän silleen I liked it, it was pretty good one. Mutta kuitenkin, missä mä olenkaan, niin pahapuolisessa. Tää on hyvä, ihan hyvä action-läppää heitetään tässä näin, ja räjähdyksenä muutama kappalisena, mutta sanallisesti leffa toimii ihan loistavasti, ja leffa tunnetaan tästä bad boys, what you gonna do, when I come for you, ja sun muuta. Ja ihan semmonen hyvin tehty tämmönen
summer action elokuvaa sitten, mutta kyllä mun, mä nostan kuitenkin tämän kolmannen kuitenkin ihan ykköses koskaan. Välttämättä ei kaikkien mieleen ole se kolmas, mutta mun mielestä se on semmoinen virkistävä tuotos kuitenkin tähän sarjaankin. Mut sitten vuonna 96 ja 97 ja 98 on aikana tosissaan sitten todellisuudessa tärähti Will Smithin kohdalla, koska tota, tämä katastrofielokuvien suurehko isähahmo, eli Roland Emmerich, joka vastata Jussi Moonfallin jälkeen, että aina kun näitä elokuvia tehdään kuitenkin, niin tota, ohjasi tämän elokuva nimeltä Independence Day, eli maailmansota, ja onhan tämä ihan, ihan mielettömän hyvä pömppä skifi-viide. Elokuvan tähtikartoisessaan siitä löytyy Jeff Goldblumia ja Bill Pullmania ja oliko Anne McQueen taisi olla muistakseni yksi näistä hahmoista. Ja tota, noin, oliko näissä oli Portman jumpi kumpi, koska mä tain nyt sekoittaa vähän Mars Attacksia tähän näin samaan syssyyn. Ja tota, tässä on aikaan muita. Chad Hurst on mukana tässä näin, ja totta kai itse Will Smith sitten tämän NS niin sanotun sankarin roolissa kerran Jeff Goldblumin kanssa. Ja tota, noin, niin, Independence Day on vähän semmoinen leffa, että se kannattaa katsoa ihan täydellisesti, niin kuin, täydellisenä aivotarrikkaan teoksena. Ja tota, elokuvassa löytyy monia ikonisia hetkiä, kuten Time's Up ja Must Go Faster, Must Go Faster, Must Go Faster ja sun muita. Mutta tota, noin, niin enemmänkin se on kuitenkin semmoinen tota, emerhi, niin se on tämmöinen niin kuin, vähän niin kuin näyttö niin kuin, tavallaan niin kuin muille niin kuin blockbuster-elokuville kuitenkin siihen aikaan, että we can go stupid in many ways. Mutta tota, mun mielestä on, minun mielestä ainakin tää on Emmerichin paras työ. Että niin kun, tää niin kun mulla menee tänne ykköselokuvaan, koska se kuitenkin tehdään tämä hänen tunnetumpia elokuvia ja siihen voi sitten jälkeen laittaa, siihen perään voi laittaa sitä hänen jälkeen, tämän jälkeen tota vaikkapa Stargatein ja vaikkapa varmaan monia muitakin teffoja, mutta mun mielestä kuitenkin hänen surkeimpia töitä, se on vaan mielipide kuitenkin asiana, mutta Godzilla, koska se ei välittänyt yhtään tästä hahmosta mitään ja halusi nähdä tämmösen oman versionsa Godzillasta ja it sucks. Anyway, kuitenkin. No, elokuva oli hitti, kunnes samana sitten seuraavana vuonna tuli taas uusi hitti lisää, eli Men in Black, Miet Mustissa. Tämä skifi-komedia tämmöisestä virastosta, joka huolehtii siitä, että ufot pysyvät hyvin tota, noin, ojossaan New Yorkin sisällä, mutta jostakin tapahtuu, niin Men in Blackin miehet mustissa menevät paikan päälle sitten ja varmistavat, että kaikki menee hyvin tai sitten alkaa pystytä olemaan. No niin, semmoinen juoni. Ei vaskaan. Siis Men in Black on tota, ihan ehdottomasti näitä, mistä tosissaan mä aika kerran näin Will Smithin missään elokuvassa, niin tää on edelleen viihdyttävä elokuva. Mä nautin tämän elokuvan tota, sisällöstä ehdottomasti. Will Smith ja Tommy Lee Jonesilla on valtavan hyvä kemia keskenään. Rick Bakerin ja näiden muiden tekemät luomukset on edelleen ehdottomasti semmoisia, niin kuin, korjaan, tää oli Stan Winston, koska Baker muskassa tuli sitten vasta siinä Men in Black 2 ja 3 kohdalla muistakseni. Muistakseni nämä on Stan Winstonin luomuksia, nämä ufot sitten. Ja tota, tai nämä alienit sitten. Ja toi... Valtaako tämä tosi hyvä? En mä muista ihan kuitenkaan muista kaikkea tarkkaan. Mutta kuitenkin Men in Blackissa tässä on hyvää komediaa. Tässä on oikeasti niin kuin tämmöinen oma pieni tyyli sisällöllisesti. Ja mä ehdottomasti tykkään siitä, miten tämä niin kuin on niin sanotusti niin semmoinen the known Will Smith movie niin tähän päivään mennessä. Ja jatkoissa nyt mulla on vähän toista mieltä, mutta kuitenkin tähän mennessä mä oon kuitenkin sanonut sen, että tää on ihan tämän franchisen paras elokuva mun mielestä. Jotkut tykkää kakkosta enemmän, mutta se on kuitenkin vaan mielipideasia, of course, mutta silleen näin. Mutta joo, Men in Black on ainakin mulle sopivaa viihdettä ja kyllä alkupäässä, kun mä leffa arpaisin katsoa silloin aikaa sitten, niin mä en oikein silleen niin kuin pysynyt sen niin kuin tahdissa ollenkaan, jotenkin silleen tuntui vähän
hitaalta, mutta siinä vaiheessa sitten, kun tämä Vincent D'Onofrio ja tämä Edgar Farber, jonka tosissaan on, jonka ulkokuoren on kaapunut tämmöinen avaruustoraakka, niin siinä vaiheessa niin elokuva niin löysi mulle vähän niin kuin semmoista, okay, this is really funny. Että etenkin se kohta, missä se pyytää emänältä sukerivettä ja vääntää kasvossa semmoiseen kunnon eristykseen, niin that was funny. Ja siinä vaiheessa niin elokuva mulla niin tämä lähti kääntiin paremmin sitten. Ja näin, että Spielberg osittain tämän tuotti ja tämä tosissaan perustuu tämmöiseen Malibu Comics-sarjakuvaan linjaa sitten ja sun muuta. Hyvä elokuva ja edelleen tätä katsoo vähän paljon ja kyllä niin kuin ihmettelee, että miten tuohon aika kuitenkin vielä pystyttiin tekemään tämmöistä kunnon skifikomedian viidettä, vähän niin kuin tyyliin Ghostbusters, mutta tässä tapauksessa kuitenkin alineilla. Sitten vuonna 1998 tuli tämmöinen kuin Valtion vihollinen, missä hän on, missä Will Smith ja Gene Hackman on mukana. Ja, tämä on vähän niin kuin tämmöinen oma pikku fanin teoria, mutta mä sanoisin näin, että Hackmanin hahmo on tosissaan tämä mies, joka jäi henkiin tästä kuulustelu-elokuvasta, minkä hän teki Francis Ford Coppolan kanssa silloin 90-luvun aikana. Tämä oli hyvä semmoinen vakoilu. Makoiluhko, jännäri, teos, missä tosissaan on trilleriainekset ja tää on ihan semmosen niinkun, tää on semmosen leffa, mikä niinku muistaa jollakin tavalla jälkikäteen, mutta se ei niinku sinänsä niin mieleen jää, mutta kuitenkin aina muistaa loppuun, miten se päättyi ja sun muuta, että niin tää oli semmonen niinkun hyvä teos ja ihan tommosen, että Tony Scottin näitä tämmösiä niinkun hyviä niinku tämmösiä ulkopuolisia action-teoksia, missä niinkun on trilleri kuitenkin niin tämmöisenä niin kuin pääteemana kuitenkin. No sitten tullaan vuoteen 1999, kun Will Smith näytteli elokuvassa Matrix. Jos hän oli semmoinen hyväksyä sen tarjouksen, koska näin ei käy. Eli historiahan menee näin, eli niin varustautukaa penkkinä, ottakaa popperia ja kaikkea muuta siihen syljille, koska tämä on oikeasti hauska tarina. Eli elokuvaa nimeltä Superman Lives oli tekeillä näinä aikoina sitten, ja tämä produktio tosissaan on saanut oman dokumenttiteoksensa, jonka on ohjannut John Schnapp. Suosittelen käymään kahtomassa senkin, ja long story short, tämän kyseisen Superman Lives-elokuvan rahat eivät mennä tosissaan siihen elokuvaan sitten mitenkään, eli elokuva oli ihan viimeistä virtaa eteenpäin menossa tuotantoon, kunnes sitten vedettiin töpseli kunnolla irti seinästä sitten, ja nämä elokuvan rahat sitten menivät tähän elokuvan nimeltä Wild Wild West, jonka ohjelmassa on muun muassa Men in Blackistäkin ja Addams Familystä tuttu Barry Sonnenfeld, joka oli mukana näissä Coen veljeksien elokuvissa sitten kuvaajana. Will Smith kieltäytyi, tai muistaakseni hän ei ottanut mitenkään, mä en osaa sanoa tarkkaan, mutta kuitenkin hän ei lähtenyt tähän elokuvaan Matrix mukaan mitenkään, jotenkin sitten sen paikanotti sitten tämä, paikanotti toi Keanu Reeves sitten tosissaan, ja siihen mennessä, kun Will Smithin nämä niin sanotut hittielokuvat tosissaan pysyivät vielä niin kuin ajossaan, niin Wild Wild West oli pommi, niin sanotusti, eli failure. Ja monia muitakin hauskaa tarinoita löytyy elokuvan taustalla, kuten muun muassa se, että elokuvan tuottaja, Silver. Mä en muista, oliko se tämä John Silver vai kukaan sitten, koska on tästä katon luntaan tältä tämän herran nimen, eli tämä John Peters, joka muun muassa toi monia isoja elokuvia meille, kuten muusikin taisi olla Rain Man, taisi olla yksi näistä näin, ja sitten muun muassa se on vuoden 89 Batman ja sun muuta. Niin John Peters toteaa, että mikä on maailman pelottavin eläintä tälle näin, niin
Hämähäkki, niin sen takia hämähäkit ovat elokuvan teemassa mukana ja sun muuta. Mutta Wild Wild Westin tosissaan mentäessä niin elokuvallisesti, niin mä en osaa sanoa, onko mä itsekin tää elokuvaa niin kuin silleen vähän niin kuin vastaan, mutta kuitenkin ekan kerran kun mä näin tän, niin tää oli mun mielestä aika viihdyttävä elokuva loppupelissä. Mä nautin tästä elokuvasta ja sitten kun mä rupesin kuulemaan, että on aika heikkoa palaa ollut Will Smithin urassa ja mä olin sieltä, I guess. Ja sitten kun mä katsoin sen yhdessä vaiheessa uudestaan, mä olin sieltä, yeah, this is really not that good movie. Mutta mä ajattelin, että joskus mä voisin kuulla, että mä niinku uudestaan niinku kunnollisesti niinku itse vähän niinku analysoida kuitenkin unohtamatta kuitenkin kanssa, että me nähdään yhdessä vaiheessa Will Smithin pakarat ja ne muut osat sieltä kehoista, mutta kuitenkin mun mielestä kuitenkin tää Wild Wild West on vähän niinku tämmönen vahinkoelokuva niin sanotusti kuitenkin, mutta I don't know. Tämä on tämmönen niinku semmonen vähän niin kuin semmoinen It Just Exist movie. Ja Will Smithin lisäksi leffassa on mukana Kevin Klein ja Salma Hayek ja Kenneth Branagh siis on mukana jo. Ja muun muassa edesmennyt Emmett Walsh ja monia muitakin tuttuja kasvoja löytyy kans elokuvasta. Joo, Wild Wild West on vähän semmoinen leffa, että se tosissaan oli vähän semmoinen, että se tehtiin veikkaan kuitenkin John Petersin toimesta, mutta kuitenkin itse tähän perustui tosissaan sarjaan, jota muun muassa tehtiin silloin Batmaninkin sarjan aikana sitten. Ja nippelitieto tähän sarjaan liittyen, niin jos joku on nähnyt elokuvan Isoinen turpamies, niin se poliisi, joka on Arskon perässä, niin on sitten se alkuperäinen Jim Westin näyttelijä siinä sitten. Semmoinen hyödytön tiedo teille sitten siitä. Mutta kuitenkin, Wild West on vähän semmoinen, että se on, siitä tykkää, ei tykkää, tällainen, mutta on se kuitenkin vähän semmoinen, että miksi Will Smith teki sen elokuvan, no, jos hän ei olisi sanonut ei Matrixille, niin maailma olisi tässä vaiheessa ollut täysin erikoinen, mutta joskus vaan joku konsepti saattaa kuulostaa hauskalta ja se kun tehdään, niin se kanssa tehdään ja lopputulos on sitten Wild Wild West tai joku muu elokuva. No sitten vuonna 2000 tuli The Legend of Bagger Vance. En ole sitä elokuvaa nähnytkään ja tässä vaiheessa voi kyllä sanoa, että ei kyllä kiinnosta tämä elokuva ollenkaan, koska mitä olen kuullut taustalta juttua, että mihin se liittyy ja miten se kuvastaa, niin voin sanoa, että nope, ei kiinnosta. No sitten 2001 Will Smith laittoi nyrkkeilyhanskat sormiinsa ja käsiinsä ja sanoi, että minäpä näyttelen nyt elämäni ensimmäistä kertaa nimiroolin henkilöstä elokuvassa Ali. Eli hän näytteli Muhammad Alia tässä Michael Mannin ohjelmassa biopic-elokuvassa. Ja mä olin itse nähnyt elokuvan varmaan ehkä noin parisen kertaa ja jotenkin sieltä täältä mä olin kyllä tykännyt elokuvasta ja mutta mä en niinku yleensä näihin biopic-elokuviin kuitenkaan pysty mitenkään samastumaan, ellei oikeasti niin siitä hahmostunut jotakin samaistuttavaa. Mutta kuitenkin miettii, niin Alihan oli aikamoinen moottoriturpa niin kuin suustaan oikeasti ja yksi taitavimpia nyrkkeilijöitä, mitä oikeasti näkee niin kuin jostakin materiaaleista. Mutta en tiedä sitten, oliko Will Smith kuitenkin hyvä valinta kuitenkin tähän rooliin, mutta kuitenkin niin pitää joskus antaa tällä elokuvalle uusi katsomuskerta nähdäkseni, että oliko se nyt tämmöinen näin, koska pari kertaa nähnyt elokuva on niin vähän jäänyt mulla niin kuin pois mielestä kuitenkin. No sitten tullaan tähän elokuvaan, oh boy. En malta odottaa vihapostia kommenteissa. Kiitoksia vaan. Elikkä Men in Black 2. Oh boy. Mä ensimmäistä kertaa nämän tämän osan näin ollessani tuolla jossakin päin Suomea ja katsotin tämän niin kuin vissiin vuokran kautta ja silloin mä tykkäsin tästä elokuvasta. Sitten kun mä katson tämän vuosien jälkeen, niin wow, this was really bad. Siis, jos joku tykkää tästä elokuvasta,
That's fine, mutta mun mielestä on niinku, siis tämä franchise niinku tämä ehkä heikompi ja sitten tämän uusimman Internationalin jälkeen sitten. Ja Men in Black 2 on ihan hyvä idea konseptisesti kuitenkin, mutta se elokuvan heikkous on pahis. Tämän apuri, jota näyttelee John Knoxville, tämmöisellä kaksipäisellä kaverilla. Ja sitten Lara Flynn Boyle, joka näyttelee tää pahista, niin vähän semmonen niinku aika vaisukohahmo kuitenkin loppupeleissä, kun ajattelee. Ja elokuvasta niinku ei löydy semmoista niinku tasapainoa, mikä niinku ekassa toimii. Mun mielestä leffan alku on tosi hauska, missä tää Will Smithin tämä J-agentti tosissaan pyrkii saamaan itselleen uusia näitä agentti pareja niin itselleen, ja ensimmäisenä parina on sitten Patrick Warburton, eli näistä Family Guysta ja muista niin tuttu tämän äänenäyttelijän kautta näyttelijä muutenkin, ja se oli niin kuin ensimmäisen kertaa, kun mä näin hänenkin näin jossakin elokuvassa, ja se oli mun mielestä se alkukohtaus ihan mielettömän hauska, mutta jotenkin uudestaan katsottuna, sekin on edelleen, vaikka se on hauska, niin jotenkin siinäkin kohtauksessa on vähän sellainen, niin kuin, että okay, this is the one we're gonna go with one. Ja muutenkin leffa juoni on vähän sellainen, niin kuin, että it's kind of a jumbled mess, mutta siitä vaan niin kuin, ei irtoa semmoista niin kuin, samanlaisuutta. Ja Will Smith käytännössä katsoi, niin on niin sanotusti tässä niin kuin, se elokuvan leading, ja voi sanoa, että damn, mies oikeasti on tosi huono tässä elokuvassa. Suoraan sanottuna näin, koska vaikka me saadaankin Tommy Lee Jones mukaan elokuvan puolessa välissä ja se potkaisee kaveri, jolla on pallileuvot, anyway kuitenkin, haha, funny joke, niin vähän niin kuin Tommy Lee Jonesinkin tuominen sen elokuvan takaa, se on vähän niin kuin silleen, että it's like a very useless idea, mutta vähän semmoinen leffa, niin kuin, että liian epätasapainoinen, mutta kuitenkin saatiin tosi hyvää musiikkivideo kuitenkin siihenkin elokuvaan liittyen. So, not your head, man. No kuitenkin se sitten siitä kirjastulesta vuonna 2003 sitten saatiin Bad Boys 2 ja uudestaan katsottuna it's a loud movie. Eli äänekäs on elokuvallisesti tosissaan ja porukka on takaisin, Joey Pantsia niin mukaan lukien ja sun muuta. Ja niin tässä kakkosessa on huumori vähän semmoista ala-aste huumoria, ala Michael Bay. Tosin siinä vaiheessa, kun kaksi rottaa vaakamaan puoleen keskenään ullakossa, niin it's pretty funny scene. Mutta se on loppupeleissä vähän semmoinen aika äänekäs action-leffa, jossa on pari hienoa stunttikohtaista lopussa se, mistä mennään näistä rakennuksen päältä näillä huumorilla, niin that's pretty awesome action sequence. Mutta se on vähän semmoinen niin kuin vaihe, missä niin kuin vähän Michael Bateskin huomaa, että ai niin joo, mä voin tehdä näitä isomminkin näitä elokuvia. Jotenkin joo. Mun mielestä Bad Boys 2 on ihan hyvää huumoria, mutta joskus semmoinen huumorikin mun mukana, missä on vähän silleen, not pretty funny, mutta anyway kuitenkin. Ja sitten vasta tainoin muuten tuossa katoinkin tämä elokuva, eli iRobot vuonna 2004, missä on jo tämmöinen mysteeri vireillä tässä vuodessa, oliko tämä nyt 2000 jotakin, nyt en muista mikä vuosiluku tosissa oli, mutta Will Smith näyttelee tämmöistä etsivää kuin Dale Spooner, joka tosissa vielä elää tämmöisessä nostalgisessa maailmassaan, ja tutkii tämmöistä murhaa, jonka kohtena on tämmöinen mies, joka on keksinyt tämmöisiä robotteja, jotka on tämmöisiä luottavaisia sitten, ja jotakin tapahtuu ja murhamysteeri kyteytyy siitä. iRobot on muuten ihan hyvin tehty elokuva, mutta siinä on yksi probleema. Se on action-elokuva. Ja elokuvan ohjaaja Alex Proja, tai mitä tämä mies lausutaan niin kuin näin erimaalaisittain, oli myös vastuuselokuvissa The Crow ja Dark City ja yötsää. Ja iRobot on vähän semmoinen leffa, niin kun sen uudestaan katsoo, niin se on siinä mielessä ihan hyvä, mutta kun se on action-elokuva, niin
se hieman syö sen elokuvan voimaa, koska taustalla kuitenkin on tosi mielenkiintoisia ideoita, ja muistaakseni itse elokuvan käsikirjoittaja on sitä mieltä ollut, että this is not my movie. Ja samoin muun muassa Alex Brocha, joka oikeasti niin kuin oli tätä elokuvaa niin kuin silleen, että niin kuin studio halusi tehdä tästä action-elokuvan, ja vaikka Brocha tekee tosissaan niin hyviä action-hetkiä tässä leffassa, niin jotenkin tuntuu vaan, että no, this is a studio decision elokuva mun mielestä ainakin, mutta en tiedä sitten mitä tapahtui, mutta kyllä tämä kuitenkin semmoinen ihan viihteellinen on, ja tässä tuli mukava yksi hauska Will Smith-osuus, missä hän tekee näin. I'm sorry, I'm allergic to bullshit. But anyway, Autobot on ihan vielä semmoinen hyvä Will Smith-viihteellisyyspätkä, mutta ei ne samalla tasolla kuin vaikkapa Men in Black tai Independence Day sitten. No sitten vuonna 2004 samana vuonna, miten DreamWorks voi munata omassa studiossaan animaatioelokuvassa näin huonosti? Ja okei, jos joku tykkää tässä elokuvasta, ihan jees, mutta kun mä ensimmäisen kertaa näin tämän leffan, niin mä olin käytännössä katsoin tämän leffan fani. Mä tykkäsin elokuvan huumorista, mä tykkäsin näistä hahmoista ja sun muuta, mutta uudelleen katsottuna vuosien jälkeen, it's really bad movie. Elikkä Haintarin, elikkä Shark Tale, ja missä Will Smith näyttelee tämmöstä Will Smithin näköistä kalaa, elikkä Oscar, joka sitten valehtelee vedenalaiselle maailmalle, että hän on tappanut Hain, ja hänestä tulee sitten suuri sankari, ja valehtelija reveal ja sun muuta, bla bla bla, ja tämmöstä näin. joo, ei tää on vähän semmoinen leffa, missä niinku kyseenalaistaa vähän niinku huumorinkin osalta, että minkä takia tässä on parodian elementtinä muun muassa Godfather ja Goodfellas, tämmöisiä niinku K-18 gangsterikuvia. Tässä on muun muassa ääniosassa muun muassa Robert De Niro ja Martin Scorsese ja Peter Falk on mukana muun muassa tässä ja kaikkea muutakin tuttua niinku tämmösiä nimiä tommosilta niinku aikakuvilta sitten niinku, että so this is a kids movie, mutta tässä on viittauksia Goodfellas ja Godfather, mä niinku silleen, että okay, that's funny. Mut sitten sekin, että tää tekijätiimi halusi tehdä näistä hahmoista niinku näyttelijäisen näköisen, muun muassa on Angelina Jolie näköinen kala, tuossa on De Niro näköinen kala, René Zellwegerin näköinen kala, Will Smith näköinen kala, Martin Scorsese näköinen kala, Peter Falkin näköinen tämmönen haita, tämmönen näin. Jotenkin musta tuntui niinku, että why? Ja okei, mun mielestä Jack Black on tässä leffassa ihan jees. Mutta muut hahmot on niinku ihan silleen niinku, että they're just voices for this animated fish, mutta no personality. Ja itse asiassa fun fact, ennen kuin mä näin mitään kuvaa edes Martin Scorsesestä, kun mä näin Gangs of New Yorkin, mä näin tästä Haintarin elokuvasta tämän behind the scenes materiaalin, ja siinä mä näin kukaan Martin Scorsese, ja mä oon se, että that's the guy. Nice. that's the one. Mut joo, Haintarina, I don't like it. It's one of the worst animated movies I've seen. Mun mielestä oikeesti Will Smithin heikompia suorituksia niinku minkään äänimaailmaan niinku liitettynä, että it's really bad movie. Mutta jos joku tykkää, niin that's fine for me. No sitten vuonna 2005 tuli Hitch, Lemmen tohtori. Mä oon tämän nähnyt varmaan vaan kerran, ja voin sanoa, että kind of forgettable movie. Okei, okay. No sitten 2006 Will Smith sitten sai tuotua poikansa Jaden Smithin mukaan elokuvaan Onnen potkuja, eli Pursuit of Happiness. Ja tää on aika lailla tämmönen sokeroidusti tehty tämmönen tarina tästä tosielämän tapauksesta, missä tämä Will Smithin näyttelemä mies tai hahmo, eli Chris Gardner tosissaan, niin tosielämässä
kantoi mukanaan hänen olisi puolitoista kuukautista vai muutaman kuukauden ikäistä vauvaa. Ja hänellä ei ollut taloa mihinkään mennä ja useissa vaimo oli potkinut hänen pihalle ja hän pyrki selviämään tämän lapsen kanssa sitten niin kaikissa paikoissa ja sitten hän päädyi tämmöiseen firmaan tekemään tämmöistä testiä sitten ja long story short, hän pääsi tähän firmaan sitten työntekijäksi ja meidän elämässä niin nousi niin tavallaan niin raiteilleen sitten. Mun mielestä tämä on edelleen Will Smithin parhaita draamasuorituksia niin kuin hyvässä mielessä ja vaikka tosissaan tässä muutettiin tämän Taaperon ikään vähän niin kuin semmoisen suurempaan ikäluokkaan, jota Jenny Smith pääsi näyttämään tätä hahmoa sitten, niin oli vähän niin kuin alkupäässä katsonut elokuvaa sitten, kun saa tietää loppupeleissä tämän kartun sisään, niin kantanut tämmöistä alle 10-9-vuotista junnua mukana, vaan niin kuin tämmöistä vauvaa käytännössä katsoin, niin oli vähän silleen, okei. Mutta aina kun tätä leffaa kuitenkin kantoi ja vaikka tämä on vähän muokattu siellä täältä, niin oikeasti tuntuu kuitenkin vielä semmoista hyvältä roolisuorituksella kuitenkin Will Smithin kohdalla. Ja Will Smith on tässä leffassa aika hyvä siinä mielessä, että hän ei niin sanotusti tuo sitä omaa tähtisikärmäpersonallisuutta kuitenkaan mukaan elokuvaan, vaan enempi kuitenkin pystyy luomaan tämmöisen oikealta tuntuvan ihmisen niin kuin tähän maailmaan sitten. Ja reaktiot hänen kohdalta oikeasti on hyviä ja peilautuu hyvin tähän Pelaarin prinssin tämmöisen jaksoon, missä se on koskettava hetki, missä niin kuin tosissaan hän joutuu myöntämään sitten sen, että hänen isänsä ei ollutkaan häntä kohtaan mitenkään suopea, vaan hänen isänsä kuitenkin loppupeleissä on tämä Uncle Phil-hahmo ja niin edespäin. Ja onnenpotkua menee mun mielestä niin kuin myös mitin parhaimpi suorituksen niin kuin mun mielestä kautta aikana oikein meikäläisen mielestä. No sitten vuonna 2007 Will Smith päätteli kokeilla sitten vähän lisää skifimäisyyttä ja yhdisteli itsensä tämmöiseen tarinaan kuin I Am Legend, mistä on tehty tosissaan parikin versioita ennenkin, eli josta ensimmäisen version teki Vincent Price ja sitten seuraavan teki sitten toi Charlton Heston ja se tosissaan Will Smith sitten teki tämän oman versionsa, mistä tosissaan hän näytteli tämmöistä armeijan tämmöistä lääkäriä sitten, joka tutkii tämmöistä virusta, joka on sitten pyyhkinyt kokonaisen New Yorkin kaupunkinen kaikki ne ihmisistä keskenään. Ja hän sitten on tämän koiransa, eli Samin, eli Samantan kanssa tyhjässä New Yorkissa sitten tutkimassa, että miten tämä voidaan tämä virus sitten saada kuriin sitten ja etsiä parannuskeinoa sun muuta. Ja tämä on tiivistunnelmainen thrilleri, missä oikeasti niin kuin Will Smith on itse niin äänestynyt pääosassa. Ja tässä on tosi hienoja niin kuin kuvauksellisesti hienoja hetkiä ainakin niin kuin, ja hyvä tunnelma on kanssa mun mielestä ainakin. Ja tästä löytyy kaksi eri vaihtoehtoja ja sun muuta. Ja niitä leffan nimi on I Am Legend tietenkin. Ja jännä leffa kuitenkin on kyseessä ja samanlaista kun ajatellaan, niin en tiedä sitten, että minkä takia tehtiin kaksi erilaista loppua sitten tähän elokuvaan. Vähän niin kuin kyseenalaista itsekin vähän silleen, että olisi voinut vain jättää niin yhteen loppuun mun mielestä ainakin, mutta tämä on niin semmoinen hyvin tehty teos ja tässä niin näkee, miten Will Smith pystyy näyttelemään niin yksinkin jossain elokuvan roolissa ja hänellä tällä koiralla hyvät kemiat sitten mukallisesti ja mun mielestä mun suosikin hetkiä leffasta, vaikka niin kuin, mä tykkään, kun se koira kuitenkin on mukana ja sun muuta. Ja ikävää kyllä, kun se koirakin sairastuu tähän virukseen ja hänestäkin tulee yksi näistä yhden pedosta siellä New Yorkin yössä. Niin hän on semmoinen vampyrman olento ja sun muuta. Mutta mun suosikin hetki koko leffassa niin kuin yksittäisenä kohtauksena on se, kun se menee sinne videovuokraamoon, jossa ei ole mitään muuta kuin tämmöisiä mallinukkeja sitten. Ja jotenkin se on niin kuin, mä en tiedä mikä siinä kohtauksessa on niin hienoa, mutta kun se pystyy elävöitymään tämmöisiin niin kuin yksinäisyyteen, mutta löytää kuitenkin siitä semmoista toivoa, että se näkee nämä niin kuin mallinuken niin kuin tämmöisenä niin kuin tavallaan niin kuin semmoisena
selviytymistä tämmöisenä niin kuin kappaleena, että se niin kuin pystyy vielä jonkun kanssa kommunikoimaan, joka ei niin kuitenkaan niin ole puheessa mitenkään vaiheessa niin kuin ollut tähänen kohdallaan sitten. Että näin. No kuitenkin sitten vuonna 2008 vähän niin kuin Will Smith sitten otti varmaan tämmöisen pieni harha-askeleen ja lähti tekemään tämmöisen supersankariteoksen, jonka muun muassa Michael Mann tuotti ja samalla muun muassa Peter Berg ohjasi, eli Hancock. Ja mä katsoin Hancockin tuossa viime vuonna muistaakseni uudestaan ja se on oikeasti aika viihteellinen pätkä, mutta jotenkin se niin sanottu twisti ihan siinä loppupäässä on vähän silleen niin kuin, että okei. Okay. Että se niin kuin vähän söi elokuvassa semmoista tiettyä virtaa. Mutta kuitenkin tämä on vielä semmoinen hyvä niin kuin semmoinen yritys kuitenkin Will Smithillä kokeillaan vähän tämmöistä vähän rososempaa ja tämmöistä, miten mä muokkailisin niin kuin toisin sanoen, niin kuin tämmöistä niin kuin vähän härskimpää roolia, mitä hän on koskaan aikaisemmin tehnytkään. Ja tota, hän koko vähän semmoinen leffa, että se on vähän niin kuin, en mä tiedä, se on aika unohdettavissa oleva elokuva. Vaikka loppu kuitenkin niin kuin peilaa vähän semmoista, siinä voisi olla mahdollinen jatkokin mahdollisuudessa. Mutta en mä tiedä, eikä se käänne saatu varmaan siitä viimeistään vielä tota, no niin, niin kuin ne paremmat niin kuin henget niin kuin pihalle pois sitä elokuvasta ja sun muuta, mutta on se kuitenkin ennen sitä, ainakin alusta kuitenkin asti elokuva on tosi hauska ja kekseliässä mä semmoinen erilainen lähtökohta niin kuin supersankarielokuvia kohtaan ja niin edespäin, mutta tota noin, niin en tiedä, vähän semmoinen leffa, sen kyllä kattoo, mutta I don't know. Sitten samana vuonna tuli 7 elämää. En ole nähnyt kyseistä elokuvaa, en tiedä onko näkemisen arvoinenkaan. Ja sitten vuonna 2012 saatiin Men in Black 3. Tämä on se, joka on aiheuttanut useita ristiriitoja ja kyselyä, että minkä takia tämä ei ole yhtään sen hyvempi kuin vaikkapa 2 tai tämä tuoreemmissa on mukana Thor ja Valkyrie. Mutta mun mielestä tota noin, niin Men in Blackissa on 3. vielä kuitenkin on tota hyvä tarina, mitä pystyy seuraamaan huoletta. Mä tykkään tästä aikamatkusideasta, missä mennään 60-luvulle, jossa me nähdään nuorempi versio Koosta, jota näyttelee mainiosti Josh Brolin. Ja tota, mä tykkään siitä, miten 3. osassa niin käytännössä katsoen niin yritetään mennä vähän niin kuin pois sieltä näistä, vaikka tässä 2. niin kuin, tota, maailmasta sitten, ja mennään ehkä enemmän lähelle tämmöistä niin kuin vähän hieman sarjakuvamaisempaa ympäristöä. Ja leffankin lopussa on mukava pieni käänne, pieni ylläri, ja voi sanoa, että sekin varmaan ehkä on jollakin tavalla ehkä jotakin ihmisiä varmaan erkaantumaan, mutta mä tykkään siitä lopusta aika paljon, ja vaikka Jemaine Clementin pahis, mä en muista mikä tämä hahmo nimi tosissaan oli, niin tota, vaikka se on vähän semmoinen hahmonen, vähän niin kuin semmoinen tota, aika ylilyöty alien pahis, mutta kuitenkin maskeroksella sitten kuitenkin aika semmoinen, niin kuin pretty funny looking bad guy. Mutta en tiedä, 3. on jotakin pieniä notkahduksia siellä täällä, mutta mä tykkäsin tästä elokuvasta aika paljon. Mä näin tämän teatterissa ensimmäistä kertaa ja mä olisin, että this is really funny movie. Mutta tota, tää on niinku, jos mun pitäisi määritellä Men in Black-elokuvan järjestyksessä, niin 1., 3. ja 2. ja International tässä vaiheessa ainakin mun kohdalla. Mut joo, ja Men in Black tosissaan 3. oli totta kai probleema myöskin se, että tuotanto oli vähän semmonen aika nopeasti kyhätty ja tarinankin vissiin alettiin kirjoittaa samaan aikaan, kun tota noin niin elokuvaa tehtiin ja sun muuta, niin oli vähän silleen, niin kuin, mihin suuntaan ollaan menossa sitten, mutta mä tykkään elokuvasta, mä en voi sille mitään, totta kai joku ei välttämättä tykkää, mutta se on siinä. Ja Will Smith oli vielä tuohon aikaan semmoinen, vielä pysty hallitsemaan tämmöistä samanlaista elokuvaa maailmaa uudestaan pitkän vuosien jälkeen. Kunnes sitten, jos nyt lasketaan nämä seuraavat elokuvat sitten, niin oh boy, sitten lähtee tämä vähän niin kuin semmoinen aikakausi Will Smithin kohdalla, että what happened? Että niin kuin
Tuohon mennessä mun mielestä kuitenkin Smithillä kuitenkin ura oli vielä semmoisessa hyvässä vaiheessa ja sun muuta, mutta sitten vuonna 2013 tuli elokuva nimellä After Earth, ja en syytä tästä kuitenkaan M. Night Shyamalania, vaan osittain myös Will Smithia ja siitä, että hänen ideansa oli tiedä tästä elokuvasta hänen poikansa Jaden Smithin niin sanottu nosto Hollywoodiin. Tosin kuitenkin sitä yritettiin Karate Kidin remakein kohdalla, mutta se ei kuitenkaan ole semmoinen nousu elokuva kuitenkaan, vaikka se kuitenkin on mun mielestä remakeina ihan omanlaisessa kuitenkin. Mutta After Earthin suurin problema on kyllä se, että se on niin typerästi kertottu tarina, mitä oikeasti voi vaan kuvitella. Se on... Siitä ei löydy samanlaista sisältöä, mitä oikeasti voisi löytää mihinkään muunkaan skifileffaan verrattuna. Se on aika vaisu. Will Smithin suoritus on todella laiska, vaikka se hahmo on varmaan käytännössä katsoen kerrottu sellaiseksi, että se on niin kuin elää tämmöisessä maailmassa, missä niin kuin tunteet on kielletty ja okei, taitakin sinne suuntaan. Ja tämä Jaden Smithin hahmo on käytännössä katsoen pyrkii niin kuin pelastamaan niin kuin isänsä sen, tai niin kuin pyrkii niin kuin hakemaan apua tästä planeetasta, mihin ne tosissaan ajautuu ja sun muuta. Mut en tiedä, elokuvallisesti vähän niinku semmonen niinku siis aika niinku laiska ja vähän semmonen niinku, että mihin tää oikeesti on menossa, ja vähän niinku silleen, että aika tylsä oikeesti, kun mä oikeesti ajattelen. No anyway, sitten Will Smith teki pienen cameon tässä Uutisankkuri kakkosessa, eli Anchorman kakkosessa. Ja sitten sitten tuli tämmönen leffa kuin Talvinen tarina, mistä mä oon kuullut aika paljon huonoa palautetta, mutta mä en oo varma, että onko tää semmoista, että vois kokeilla sen takia, mutta kuitenkin. Ja sitten tämmönen kuin Focus, missä oli mukana Margot Robbien kanssa, ja tosissaan tämän leffan kautta rupesi semmoisen huhumille kertomaan, että hänellä ja Margot Robbiella olisi jotakin peliä menossa, ja no totta kai se voi linkata siihenkin, koska vaikka ei kuitenkaan vielä tulla siihen asti, mutta kuitenkin meidän toisen leffan kanssa siis heillä oli pientä kemiaa mukana ja sun muuta. Sitten tuli Concussion, missä hän näyttelee tämmöistä lääkäriä, joka tutki näitä NFL-pelaajien näitä aivotärähdyksiä ja en ole itse kyseessä elokuvaa vielä itse kuitenkaan nähnyt, mutta mielenkiintoinen tarina, en tiedä sitten, mihin se elokuva kuitenkin johtaa itsenään kuitenkin siitä loppupeleissä. Kun ne sitten 2016 saatiin sitten tämä elokuva, joka mun mielestä oikeasti mun makuun kuitenkin vähän särki tätä DCU-ideata sitten jatkossa, eli Suicide Squad. Ja itse elokuvan traileri oli paljon parempi kuin itse elokuva itsessään. Hyvin editoitu, saatiin mukaan Queenin tämä Bohemian Rhapsodyn mukaan. Mä olin täysin onnellinen elokuvan tyylistä siinä vaiheessa, mutta kun elokuvan itse katsoin, niin what happened oikeasti? Koska elokuva on, se on tosi synkeä, ja ehdottomasti niin kuin elokuvan heikompaan päähän oikeasti päätyi se, että siis näistä hahmosta on oikeasti vaikea pitää, vaikka kuitenkin Margot Robbie ja Will Smith kuitenkin oli elokuvan paras puoli, mutta tyyli niin kuin Jai Courtney boomerangina kuitenkin näitä pahiksi kertaa saatiin mukaan, plus muun muassa joka näyttelee Robocopia siinä remakeissa kuitenkin, jotenkin musta tuntui, niin kuin, että se on tässä Suicide Squad kuitenkin saatiin tehtyä, niin jotenkin visiot niin kuin ei mennyt yksi hyvin yhteen kaikkien kohdalla, ja mun mielestä David Ayer ainakin mun mielestä teki elokuvasta liian synkeän, tai sitten studio niin kuin taas oli vähän niin kuin siellä
taustalla sitten vähän liikaa härrelemässä ja sai tehtyä edes jonkinlaisen näköisen teoksen, mutta jälkikäteen kun aina kahtoo, niin jotenkin vaan tuntuu, niin kuin, että tässä on sisällä on tosi hyvä elokuva, mutta sen heikompana päällä kuitenkin on se leffan loppu, plus muun muassa se, että on vaikea oikeasti löytää tästä elokuvasta mitään semmoista, mikä niin kuin voisi olla edes jollakin tavalla niin kuin kiintoisa kuitenkaan. Ja aikamoinen sekaus on muuten kyseinen elokuva kuitenkin ollut, ja vaikka kuitenkin on välttämätty ideata, että saadaan se air-cutti, mä voin sanoa, että me ei saa koskaan sitä saamaan kertaakaan missään vaiheessa elämän vartta. Ja silloin kun ilmoitettiin, että James Gunn on tekemässä uutta Suicide Squadia, mä sanoin, okei, tämä menee paljon paremmin suuntaan. Ja se meni, mutta se elokuva on ikävä kuitenkin floppas. Mutta Suicide Squad, mitä tosissaan Will Smith näyttelee tätä Deadshot-hahmoa, niin hän ja Margot Robbie ainakin minun mielestäni pelastaa elokuvaa kuitenkin sen verran kuitenkin, että Margot Robbie toi omanlaisensa version tästä Harley Quinn-hahmosta, kun taas sitten Will Smithin Deadshot on mun mielestä lähellä hänen yksiä semmoisia niin kuin hyvähköjä tämmöisiä vakavia rooleja, mutta kuitenkin se hahmo vaan niin kuin tavallaan hukkuu näiden muiden hahmojen keskellä ja sitten vähän niin kuin tuntuu siltä, että se ei pysty olemaan semmoinen liidermäinen hahmo kuitenkaan loppupäivässä. Sitten vuonna 2006 on semmoinen vuonna tuli kaiken kattava kauneus, eli mikä tämä leffa nimi sitten onkaan, no meni vai, semmoinen tuli, en ole kyseistä leffa nähnyt, mutta tosi kuitenkaan mikään hyvä. Olikohan tämä se, missä oli niitä, se minkä mä oon kuullut tästä leffaa, se idean, että tässä niinku oli jotakin kirjeisiin liittyvää, jotakin näyttelijöihin liittyvää ja näyttelijät niinku esittää jonkinlaisia tunteita tai hahmoja tai tämmöisiä elokuvaan. Se on jotenkin semmoista, mä oon semmoisen käsityksen saanut tähän elokuvaan. Sitten Will Smith päätti kokeilla tämmöistä pientä harppausta. Hän meni Netflixin studiolle ja teki tämän Bright-nimisen fantasiaa. Niin kuin tuli Lord of the Rings meets Training Day fantasy-elokuvan. Ja mä lähden tämänkin vaan kerran ja voin sanoa, että en muista leffasta kyllä yhtään mitään. Niin kuin oikeasti niin kuin en yhtään mitään muista leffasta mitään. Ja with that said, it's pretty forgettable movie oikeasti. Sitten tuli vähän semmoinen valinta niin kuin kaikkinensa, että niin kuin hiertääkö montaa ihmistä niin kuin väärään suuntaan silleen, että Will Smith korvaamassa Robin Williamsin henkeä Aladdinin tämmössä live action -versiossa. This can go so badly wrong. Mutta kuitenkin mä oon nähnyt tämän varmaan vaan kerran nähnyt tämän leffan. Ja jos muistelisin oikein, niin aika lähelle kuitenkin Kairitse pystyy saamaan samanlaisuutta tämän alkuperäisen version niin jollakin tavalla, mutta kuitenkin pystyy olemaan oma erikoinen hevosessa kuitenkin loppupeleissä, mutta mä en pystynyt tykkäämään tästä vielä Fari-versiosta millään tavalla. Jaakokin muutettiin ihan totaalisesti niin kuin semmoiseen niin kuin mitättömään muotoon. Jasmine näyttelevä Name Scott oli mun mielestä hyvä, ainakin omasta mielestä hänen kappaleensa, niin Soman kappale, mitä sitten, mutta Messa Wood oli vissiin tämän näyttelijän sukunimi, joka näytti Aladdin, oli mun mielestä aika hyvä. Mutta Will Smith tosissaan on niin kuin tämä elokuva niin sanottu suurin nimikin totta kai, ja mun mielestä on hyvä, että ja Smithin tämä hahmo, niin tämä versio tästä hengestä ei pyri olemaan minkäänlainen imitaatio tästä Robin Williamsin luomasta legendaarisesta tämmöisestä hahmosta, vaan tämä on Will Smithin versio, ja mun mielestä Will Smith tekee ainakin mun mielestä semmoisen niin kuin omanlaisessa versio tästä hahmosta, ja se on hyvä mun mielestä oikeasti. Mä ihan niin kuin tästä pystyin nauttimaan tästä versiosta, mutta en kyllä tule katsomaan tätä leffa ainakaan
uudestaan kyllä missään vaiheessa. Eli tämä on mun mielestä niin tämä vielä ihan ok Disney Live Action -versioita, mutta miksi näitä vaan tehdään? En voi ymmärtää. Anyway. Sitten tuli tämmönen leffa kuin Student of the Year 2, missä hän on vissiin tämmönen cameo-versio itsestään. Ja sitten 2019 tuli Gemini Man, missä hän näyttelee tämmöstä vanhaa ja uutta versiota itsestään, ja I'm just gonna say this one. This was really boring. Niin kuin siinä mielessä, että mä muistun vaan tästä leffosta ihan pieniä murusia sieltä täältä. Ja tämän on ohjannut Ang Lee. Ang Lee, joka oikeastaan on tehnyt yhden hienommista martial arts -teoksista. Hän teki Hulkin jo, okei, pikku mukaan siinä tehtiin, mutta hän muun muassa teki Brokeback Mountainin ja Life of Pine ja kaikkea tämmöisiä hienoja tämmöisiä yrityksiä niin kuin uudelleen niin kuin tavallaan luoda tämmöistä elokuvan niin ilmiötä. Ja sitten kun hän tekee tämän elokuvan, niin tästä elokuvasta vissiin tehtiin niin kuin tämmöinen vähän erikoisversio, missä kaikki niin kuin menee niin kuin HDR-nopeudella, ja luotin tämä uusi versio tästä vanhasta Will Smithistä niin kuin tavallaan niin kuin vanhan Will Smithin niin kuin kasvojen päälle niin kuin tietokoneen muokkauksella sun muuta. Mutta tämä elokuva oli niin jumalattoman tylsä. Tästä muistaa ainakin muutamia asioita kuitenkin niin kuin näyttelijäpuolisesti. Mutta herra, jeesus, tämä olikin se oli tosi vaisu, ainakin meikäläisen mielestä. No sitten pieni valon pilkallis kuitenkin tuli uran keskellä kuitenkin, että saatiin tämmöinen kuin Vakoajat valepuvussa, missä tämä Will Smithin luoma, tai niin kuin tämmöinen Will Smithin tämmöinen hahmo, eli länsiminen vakoja, muuntautuu muistaakseni puluksi tai kyyhköiseksi elokuvan keskellä, ja joutuu pärjäämään tässä sitten niin kuin vartalossaan sitten läpi elokuvaan. Ja oikein viihdyttävä leffa mun mielestä hänelle ja tällä uudella Spider-Man ja Tom Hollandilla oli hyvä kemiä läpi tämän leffan sitten. Ja vaikka pahis oli semmoinen aika peruspahis, mutta kuitenkin tämä oli aika viihdyttävä elokuva ja semmoinen, mikä niin kuin oikeasti oli hyvä niin kuin virkistys kuitenkin tämmöiseen animaatiogenerin pitkästä aikaa. Ja Will Smith toimii mun mielestä tässä paljon paremmin kuin tuossa Hain-tarinassa ainakin meikäläisen mielestä. Ja sitten 2020 tuli Bad Boys for Life, ja mä olinkin siinä vaiheessa itsekin vähän, että okei, miksi, mut asia, mikä mun kohdalla tässä leffassa on aina iso pelastus ainakin mun mielestäni, on se, että tämän on ohjannut belgialaiskaksikko Adil El Arbi ja Bilal Fallah, jotka tosissaan ovat ohjanneet muun muassa tämän tuoreen, eli Bad Boys Ride or Die -elokuvan. Ja mitä tahansa voitte sanoakaan niin kuin heidän ohjaustyylistään, niin visuaalisesti aivan erilaista luokkaa, mitä mä en ole koskaan missä action-leffassa. Oikein semmoinen niin kuin hyvä tiivis summer blockbuster-paketti niin kuin tavallaan actionille, hyvää huumoria siihen päälle. Ja oikeasti harmittaa näiden poikien puolesta se, että Bad Girl saatiin valmiiksi, ja sitten Warner Bros. Sanoi, että joo, ei kiitos, laitetaan se semmoiseen pikkusen tämmöiseen holviin, missä se pysyi jonkun aikaa sitten, mutta milloin me sitä versiota koskaan tulla näkemään, emme koskaan tule tietämään. Mutta kuitenkin, sinänsä kuitenkin mielenkiintoista, että ne antaa julkaista kuitenkin tämän elokuvan, Bad Boys Ride or Die, kuitenkin teatterissa. Mä oon silleen niin kuin, että okay, interesting. Mutta kuitenkin, joo, Bad Boys for Life on mun mielestä aika sarjan paras tähän mennessä ollut, ainakin mun mielestäni, ja hyviä ylläreitä löytyy leffan sisältä, jos jopa ikäviäkin ylläreitä löytyy leffan sisältä, ja mulle niin kuin tämmönen niin kuin sopivan tasapainoinen kuitenkin Bad Boys-elokuva ainakin mun mielestä. Saa nähdä, miten tämän uudemman kanssa käy, mutta en kuitenkaan odottele liikoja tietenkään, mutta mä kuitenkin toivon kuitenkin viihtymään tämän leffan parissa. No sitten tullaan vuoteen 2021, ja kuten kaikki tietää, vaikka
Will Smith voitti tässä elokuvastaan ensimmäistä kertaa Oscarin. Se olisi voinut tapahtua vähän erikoisemminkin. En osaa sanoa tai kuvalla, miten mä reagoin hänen puheeseensa sen jälkeen, kun hän sen voitti sen pystyntästä elokuvasta. Mutta kun elokuvan katsoi ennen tapausta tai jälkeen sen tapauksen, niin kyllähän se minun mielestä kuitenkin sen Oscarin kuitenkin ansaitsi, hyvän roolisuorituksen tekee. Eli tämä on tämä elokuva nimeltään King Richards. King Richard, mikä kertoo tästä, Serena ja Venus Williamsin isästä, joka tosissaan sai tyttönsä mukaan tähän tennismaailmaan ja sun muuta. Ja Will Smithin rooli on tässä tosi hyvä. Ehdottomasti niin kun hän pystyy muokkautumaan tähän hahmoon ja pääsee niin kun tämmöisen hahmon sisälle, mutta edelleen kuitenkin mun mielestä Person of Happiness, eli Onnenpotkuja, on hänen paras dramaattinen rooli niin kun mun mielestä ainakin pitkän aikataukastaan koskaan. Mutta King Richard kuitenkin on mun mielestä, tai Richard King, mikä tosissaan varmaan tämän hahmon oikein nimi tosissaan, niin on hänen niin kun tämmöisiä hienompia suorituksia, mutta kuitenkin se, että kun siinä vaiheessa, kun hän sai sen Oscarin jälkeen, kun mietti jälkikäteen, mitä tapahtui ja sitä, niin on se niin kuin vähän ihmeellistä, että olisiko hän voinut antaa tätä pystyä ollenkaan tai ei, mutta ja se tapahtui ja se on vähän niin kuin hänen niin kuin leimana tässä vaiheessa, koska seuraava leffa, minkä hän teki, oli Apple TV Plus, tämmöinen elokuva, kun Emancipation, mikä on tosi tärkeä tämmöisestä orjasta, joka nousee tämmöisestä, niin kuin, nousee niin kuin ylös tavallaan kaiken keskeltä vapauteen sun muuta. Mutta niin en ole itse kyseistä leffaa nähnyt, enkä tiedä sen tarkempaa leffan niin kuin tavallaan tarinassakaan, mutta vähän niin kuin siinä vaiheessa Will Smith, mä niin kuin varmaan yritin, että sorry, se oli vähän huono vaihe siinä vaiheessa mun elämää, mutta ja sitten tullaan tähän tulevaan Bad Boys, Ride or Die-elokuvaan sitten. Ja mä en ole tätä vielä kuitenkaan itse nähnyt itse, mutta mä käyn katsomassa tämän näin sitten viimeistään tuossa ensi keskiviikkona sitten saatte sitä arvion tuossa sitten seuraavan päivän torstaina saatte sitten miettiä tähän elokuvaan liittyen. Niin. Mutta joo, eli Will Smithin ura on ollut semmoista aika lennokasta ja kaikkea löytynyt ja floppeja löytyy, niin huonoja vaihtoehtoja roolillisesti ja sun muuta, mutta kuitenkin kaikki kuitenkin nimen tietää ja on myös ollut mukana kaikessa ja ollut mukana aika paljon skifiteemmoisissa elokuvissa ja kokeillut erilaisia rooleja sun muuta sieltä täältä. Ja, mutta en mä kuitenkaan lähde häntä sitä soimimaan kuitenkaan, mitä se on tapahtunut vuosia sitten sen tilaisuuden aikana sitten, mutta edelleen kuitenkaan tuskin kuitenkaan tämäkään elokuva mitenkään niin kuin hänen mainittaan kuitenkaan pystyy mitenkään linkaamaan se enempää, että tämä uusin Bad Boys kuitenkin niin, että se on vähän niin kuin tuo Hollywoodissa muutenkin tuo sisällössä tuo tilanne on semmoista, että kaikki niin kuin, jotka seuraa elokuvia elokuvia vaan niin kuin näyttelijöiden takia, ketä saadaan mukaan tai tälleen näin, niin jotenkin tuntuu, että kaikki vaan niin kiinnostuu enemmän siitä kuin itse elokuvan sisällöstä. Ja sitten kun elokuva saadaan tuotua esille, niin siinä vaiheessa vaan niin kuin fokusoidaan enemmän sitä siihen hahmon tai näyttelijän niin kuin yksityiselämään tai elämään ylipäätänsä enempää kuin kuitenkaan se elokuvan sisältö, jota elokuva oikeasti kertoo niin kun, tai pyrkii kertomaan niin sisällöllisesti kuitenkin. Mutta mä en voi ymmärtää kuitenkaan semmoista, mä en ole koskaan kuitenkaan ymmärtänyt semmoistakaan logiikkaa, että nykyään, että otetaan niin enemmän niin elokuvan niin sisällöllisesti käsittelyyn niin tämä kaikki niin tämmöinen draama kaikessa elokuvan keskellä. Niin kuin tyyliin, nyt kun James Gunn on ohjaamassa uutta Superman-elokuvaa, niin kaikki keskittyy vaan siihen, että Henry Cavillin näyttelijän teräsmiestä ja sun muuta ja mitä siellä on valikut elokuvan mukaan sisältöön ja
bla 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 sun muuta, ja kun laittelee jonne kommenttikenttään, että Restore Snyder Cut ja sun muuta tämmöseen näin, tai Restore Snyderverse ja Fire James Gunn ja Peter Safran jene, niin jotenkin musta tuntuu, että vaikka niin se on ihmisten kohdalla semmoinen, joidenkin ihmisten kohdalla niin semmoinen pakko niin oikeasti päästä sanomaan sanansa kuitenkin elokuvan sisällöstä tai tekoprosessista ylipäätänsä yhtään mitään, niin ne vaan niin kuin ei pysty ottamaan mihinkään muuhun kantaa kuin vaan sen draaman keskeisyyteen, että ne ei välitä elokuvasta yhtään mitään ja sun muuta. Mutta kun mietitään kuitenkin Will Smithin tapausta ja se mitä tapahtui silloin sen tilaisuudessa silloin vuosia sitten, niin on se kyllä edelleen vähän sellainen tapaus, mikä niin kuin tulee vähän, niin kuin vähän väliin vastaan ja siitä väitetään vitsiä sun muuta, mutta siinä vaiheessa vaan hänellä varmaan kilahti päässään ja hän ei voinut asialle mitään ja sitten se vaan niin kuin varmaan ehkä unohti sitä istuessaan, että mitä hän meni tekemään ja anteeksi se pyyntynyt puheessa oli vähän semmoinen not good, mutta jotakin siellä perheessä siellä kuitenkin on tapahtunut varmaan ehkä, mutta minä en lähde siihen puuttua millään tavalla, mutta puheita on ollut sun muita, mutta miksi kuitenkaan semmoisen vaan keskittyä kuitenkaan tänä päivänä? Et niin kun, näyttelijät on näyttelijöitä, heille maksetaan elokuvan teosta ja samalla myös muille kuvausryhmien jäsenille ja ohjeille sun muille ja studiot tekee sitä sitten siinä taustalla, mutta mun mielestä kuitenkin on niin vähän semmoinen vähän niin kuin semmoinen huono asia kuitenkin lähtee vaan puuttumaan siihen yksityiselämään ja kaikkeen semmoisen muuhun keskelle sitten, niin että semmoista. Mutta kuitenkin tämä video on tässä näin. Miettii, että tähän on laitettu kaikista näkemistä, niin Will Smithin elokuvista ja sun muista. En tiedä, kuka on mun seuraava kohde on, tai miksi on ihan idea, mutta kaverit pistää tänne pommia perään, koska nimittäin sun muuta. Mutta niin. Elikkä, mikä on sinun suosikki Will Smith-elokuvaa kautta elokuvan rooli häneltä? Ja mikä on sun mielestäsi, sinun mielestäsi heikoin Will Smith-elokuva, mitä on tehty tähän mennessä? Ja sitten loppuun tämmöinen kysymys, että uskotteko Will Smithin paluuseen tuoreemman Bad Boys Red Dawn-elokuvan jälkeen vai vieläkö se niin sanottu läpsäisy tuntuu kuitenkin vielä siellä kaikkien mielessä vai tälleen näin. Mutta laittakaa kommenttiboksiin näitä juttuja, mitä olette miettineet tämän videon siellä kuitenkin. Ja samalla myöskin, että kenestä voisin tehdä seuraava video sitten, tai miksi juuri ihan muotoa sitten ja näin edespäin. Eli minä menen viettämään iltaa, niin tässä mulla on pari päivää vapaata ja taas perjataan töihin sitten takaisin ja sun muuta, mutta tämmöinen video tähän hetkeen, ei muuta kuin katsokaa elokuvia, puhukaa elokuvista, mutta ennen kaikkea puhukaa elokuvista, mutta vain sivistyneesti ja muita kunnioittain. Ei mulla muuta, nyökyttäkää päätä ja pitäkää mieli virkeänä, ei mulla muuta, moi.